Joo, kiitos. Eli me ollaan syksystä alkaen jo pyöriskelty tuolla Salonmärynummella niin kuin lenkkeilyn merkeissä lähinnä. Ja mua ihmetyttää toi asenne, että Suvi tässä maalaa jo semmoista, että katupartiot on jo vaan menossa hakkaamaan jonkun, tappamaan jonkun. Tervetuloa katsomaan meidän porukkaa, kun me lenkkeillään siellä pitkin pöpelikköä ja naureskellaan. Ja rempseempää porukkaa saa oikeasti hakea. Tuu oikeasti katsoa, millaisia tappajia me ollaan. Sillä ei ole mitään väliä, että minkälaisia tyyppejä tai ottaa, kuinka hyvä meininki teillä on. Jos teidän pääasiallinen tarkoitus on suojella jotain hyvin tietynlaista suomalaisuutta. Jos ajatellaan tätä 4 hengen jengiä tässä, niin siis joo, varmasti Lauran turvallisuutta se voikin, tai Laura voi kokea, että se lisää hänen turvallisuuttaan. Mutta mä olen näiden Odinin sotureitten uhkailema suvakkihuora. Jäbä on väärän värinen. Sä näytät joltain ihme hipsteriltä. Hei, taas väärin, ihan oikeasti. Kiitos. Me ollaan siellä Marynummella Sano vaan. me ollaan sen takia näkyvästi liikkeellä yhdessä siellä, että me vältetään konfliktit kumpaankin suuntaan. Niin kantaväestöön kuin vastaanottokeskusta vastaankin. Eli mutta taas miten te yritätte sitten, jos te ette halua syyllistyä rikokseen, niin mitä te teette, jos te näette jonkun epäkohdan? Esimerkiksi Tampereella mulle tuli nuoret tummaihoiset tyypit tämän viime katupartion jälkeen kommentoimaan, että heille oli tullut Odinin soturit kyselemään, että millä asialla täällä liikutaan, ja että heille oli tullut tosi ahdistunut ja turvaton olo siitä. Etnistä profilointia, not cool dude. Me ei harrasteta sellaista, niin kuin mä sanoin, että tervetuloa katsomaan, miten me toimitaan siellä. Mä haluaisin tähän vielä liittää sen, että sä puhut hirveästi tasa-arvosta. Ja suvaitsevaisuudesta. Ja suvaitsevaisuudesta. Tunnut arvostavaa sitä aivan äärettömästi. Miksi meidän on erilainen mielipide näistä asioista? Ei olekaan tasa-arvoisia, vaan meitä voidaan syrjiä, haukkua, syljeksiä päälle, lähettää tappouhkauksia. Ja se on teidän porukan mielestä ihan ok, koska meillä on erilainen mielipide. Meitä voi haukkua roskasakiksi, paskasakiksi, ohan mä kilhoilin televisiossa, anteeksi. Mutta missä se tasa-arvoisuus on siinä? Tasa-arvo ei koskaan tarkoittanut sitä, että sellaista aatetta tai sellaisia ihmisiä, jotka pyrkii sortamaan toisia, pitäisi hyväksyä. Suvaitsevaisuus ei koskaan tarkoita sitä. Me emme pyri sortamaan yhtään ketään. No, jokainen vastaa kysymykseeni, kiitos. Joo, siis natsismia, rasismia ei pidä suvaita suvaitsevaisuuden nimissä ikinä. Me emme harrasta rasismia, emmekä natsismia vastaan. Sä voit toistaa mantraa ihan niin paljon kuin haluat. Rajoista. Miksi minua saa syrjiä ja haukkua? Koska mielipidettä, joka pyrkii nimenomaan syrjimään ja sortamaan toisia, ei pidä suvaita. Ei pyri. Tämä ei mene mihinkään, te varmaan näette sen. Tämä ei mene mihinkään, jotenka tähän on varmaan hyvä lopettaa tämä keskustelu. Kiitoksia oikein paljon.